On, kiva. Kuule, paljonko sulla on sitä sivaria vielä jäljellä? Hetkinen. Eihän tässä ole enää kuin muutama kuukausi. Ai, se on mukava. Elokuussa. Ai. Elokuussa jo pois. Oikein. Kiva. Oikein kiva. Oikein mukava. Missä sä oot käynyt? Mä oon ollut vanhainkodissa. Vanhainkodissa. Mukava. Joo, oikein. Oikein kiva. Onko sulla muuten syksyksi mitään töitä? Ei joo, mä oon itse asiassa sulta ajatellutkin kysyä, että kun sä oot siellä Rauhan tutkimuskeskuksessa, että olisiko teillä töitä? Niin, täytyy varmaan soittaa vaan Vileenille sitä. Oi, kato, tule! Jumalakautta, pihasta et! Aivan pelaa! Tommonen oikein nara törkeä jätkä! Jumalakautta! Pihalle! Autokoulu! Orpo! Jumalakautta! Onks sä missä sun jarrut on? Et sä et tajua mitään? Orpo, autokoulu! Ei mitään järkeä! Vankilaa! Pelle! Oh, olipas siinä erikoinen kaveri. Kyllä. Joo.